No hei, se on Kaija tässä. Mä tällä videolla haluan nyt kutsua sut muutoksen matkalle aitoon itseen. Mä sain tönäsyn tähän Ilonvalkeiden työpajaan, kun mä pittin työpajan tästä samasta aiheesta ja siellä olijat, mitä niille tapahtui ja miten ne siis koki ja minkälaisia palautteita mä saan, että tää on niinku tehtävä. Ja se koko ajan, mitä enemmän mä sen äärellä oon nyt, kun mä sitä valmistelen, niin mä tiedän, mulla ikään kuin maa tutisee jalkojen alla, se on niin valtavan tärkeä asia. Eli tää on nyt niin kuin tarkoitettu semmoisille ihmisille, jotka on jo kulkenut omaa henkistä polkua, tunnistaa sen, että kyllä mä aika kauan tätä jo kulkenut. Mä oon lukenut kirjoja ja käynyt erilaisia itsetuntemusta vahvistavia kursseja ja matkoja ja sisäisiä matkoja. Meditaatio on tuttu, varjotyöskentelysana on tuttu, tunnetyöskentelysana on tuttu, kehoterapia on tuttu. Mä oon ehkä käynytkin Roosenterapiassa tai matkaterapiassa tai erilaisia kehollisia harjoitteita teen, jotka on jo vapauttanut tosi paljon. Että sitä semmoista irtipäästämistä vanhoista kaavoista ja uskomuksista on niin tullut tehtyä jo aika paljon. Mutta sitten sä kuitenkin tunnet, että siellä on jotakin, joka sua pidättää. Että mikä hemmetti tää on, että mä en saa kiinni tästä. Niin katoppa vaan. Tää nyt on mun ajatus siitä, koska tää on mun henkilökohtainen kokemus. Mä oon kulkenut sen polun, mä tiedän sen. Että onhan mulla kuitenkin yli 30 vuotta mä oon tehnyt sitä. Et sitten kun mä sain kokemuksen tästä somaattisesta kehollisesta äänihoitamisesta. Sillä mä hoidan itseäni omalla autenttisella äänellä, sillä joka tässä hetkessä haluaa tulla mun kehosta kuuluviin. Niin se on semmonen, johon ei voi selittää. Se on koettava. Ja tällä kurssilla, tällä matkalla me tullaan tekemään sitä niin paljon, että sä tuut oppimaan kuulemaan sun kehon eri näitä vivahteita, sävyjä, niitä viestejä. Se ohjaa sua koko ajan entistä aukaisee sitä suoraan sinne, minne me ei oikeasti muulla, esimerkiksi mielen kautta, niin me ei ikinä päästä sinne. Eikä myöskään, minusta on mielenkiintoista, eikä myöskään kehollisen kosketuksen kautta. Vaan se on se äänivärähde, joka värähtelee sitä samaa laatua, energiaa, kuin se, mikä sun sisällä on. Ja nyt tämä matka tulee olemaan sillä tavalla mulle merkityksellinen, koska että jos ajatellaan omien haavojen ja traumojen hoitamista, niin se ydintrauma on minulla hyvin monella, ei välttämättä, mutta kuitenkin siihen voi liittyä siihen ajanjaksoon traumaja, niin on kohtuaika ja se, kun me synnytään tänne maahan. Eli ne on ne ajanjaksot, jolloin tapahtuu jotakin, jota me ei pystytä tavallaan tietoisessa mielessä, niin me ei saa siihen yhteyttä. Mutta nyt me saadaan. Ja mä haluan tälle matkalle tuoda vielä näiden lisäksi sen, että me avauduttaa sille ajanjaksolle ennen kuin me ollaan hedelmöitytty. Eli kun me ollaan sieluna, tehdään sitä sopimusta siellä lähteessä ja tullaan tänne maanpiiriin, niin mitä kaikkea me sieltä oma äänemme ohjaamana löydetään. Ihan huikeeta. Ja sitten kun me ollaan tämä hedelmöitys, kohtuaika ja synnytys ne kohdattu ja käyty ikään kuin hoitamassa se, niin sen jälkeen mennään katsomaan, mikä on se aika, kun me kasvetaan, kehitytään, mennään eteenpäin. Eli nyt me aloitetaan 11.11.
pienellä ryhmällä. Tämä on pilotti, tätä ei ole koskaan tehty aikaisemmin. Me kokoonnutaan 8 kertaa, joista 2 on fyysistä tapaamista tuolla pienellä enkelihuoneella. Tai yksi jo ehdotti, että me voitaisiin tulla tänne mun kotiin ja tähän tilaan, missä mä nyttenkin oon. Että katsotaan sitä sitten. Mutta joka tapauksessa kaikki muut on Zoomissa. Se ensimmäinen 11.11. on Zoomissa, jolloin me tutustutaan toisiaan, saadaan ensimmäinen kokemus siitä somaattisesta äänihiilingistä. Ja sitten tullaan pienelle enkelihuoneelle ja lähdetään harjoittelemaan sitä työskentelyä. Et sitten kun me lähdetään kotiin ja aletaan kulkeen tämä ajanjakso, mistä mä kerroin, niin me osataan se homma jo sitten. Ja sitten me saadaan ne tallenteet. Et sen takia mä nyt olen päätynyt siihen, että me tehdään ne matkat Zoomissa, jotta mä voin ne tallentaa sitten ja jokainen voi kuunnella sitten jälkikäteen niitä vaikka kuinka monta kertaa. Ja koska joka kerta sieltä aina nousee jotain uutta. Tai se energia muuttuu, tarina muuttuu. Se on ihanaa. Ja sitten keväällä toukokuussa niin me tavataan sillä pienellä enkelihuoneella ja pidetään ihanat loppujuhlat. Niin, elikkä, jos tämä resonoi, niin on minun yhteydessä. Me voidaan vielä jossain vähän ihmettelet, että onko tämä sun juttu ja onko se nyt tarpeeksi sitä ja tätä tulla tänne. Niin voidaan yhdessä sitä miettiä, kuulostella. Mutta tämä on oikeasti sulle, joka on jo tavallaan kolunut jo sitä polkua ja vähän kyllästymiseen asti, että ei helekkari, että miten mulla vieläkin mä oon tämän saman teeman kanssa, tämä vieläkin pyörii tässä. Sillä tavalla ahdistavasti se sama tarina. Niin tämä on sulle. Rohkeille ihmisille. Mutta jos ei ole hirveästi sitä rohkeutta, niin kyllä se sieltä sitten tulee se rohkeus kyllä tämän myötä, mä sanon. Että meidän rohkeus ilmaista itseä ja autenttisesti, aidosti sinä hetkenä, niin on ihan nakki, että se vahvistuu tämän matkan myötä. Ja sitten tietenkin se ryhmäenergia on ihan mahtava. Eli oi kun ihanasti aurinko rupesi paistamaan. Niin kun me tullaan kuulluksi ja nähdyksi ja opitaan kuuntelemaan ja jakamaan ja semmoisessa rakkaudellisessa ympäristössä ja tilassa, niin mikä sen parempaa on? Oppia toisilta ja sitten olla kannateltavana ja sitten ja semmoisen myötätunnon, empatian tunnistaminen, että minkälaisia aaltoja siltä tulee ja voi hyvänen aika, miten parantavaa se on. Niin ei muuta kuin ota yhteyttä ja lähde mukaan. Tervetuloa muutoksen matkalle aitoon, todelliseen itseen. Kiitos.